Se uusi Minecraft-update muuten tulee vielä tämän vuoden puolella. Nyt just tuo biomit näyttää kyllä semmoiselta, että ei paljon laavaa näy. Niin. Kato, kato äkkiä, näkyy mut vittu mä oon ihan helvetisti lensin, mä pistän ulos justiin. Harmillista. Siisti. Tää on nettipeli, tätä ei voi lähteä. Juu. Tossa kulmassa ei oo mahdollista, no niin sitten. Taas. Trilogia kansia. Arvoa mikä oli kolmas peli. No ei vitussa ole. No. Lego. Ei ollu. No, aha. Vittu. Mitä? Oho, mä olen sitä. Duty VV2. Mä just saa eilen tai tänä aamuna. Juu, tänä aamuna just se. Tänä aamuna. En katso. En mäkään. Vaikka on täällä liskapallolla kiviä paskaks. Kukka pääs! They're taking the hobbits to Isengard. Yep. Mitä vittua?